Nyt tehdään yllätysvieraille tai muuten vaan makean nälkään tommonen tosi helppotekoinen rinkelivanukas. Tän esivalmistelut vie pari minuuttia, uunis 15 minuuttia ja sit päästään jo herkuttelemaan. Katsotaan mitä se tehdään. Mulla on tässä siis keskivaniljarinkeleitä. Mä otan tähän näin nyt 3 käyttöä. Leikataan nämä palasiksi. Ei ole niin väliä, mutta tämmöiset suupalan kokoiset palat on aika kivoja, niin ne on sit helppo syödä. Nyt vaan laitetaan nämä palat tonne uunivuokaa. Ja sit mulla on tästä kondensoitua maitoa. Tää on tämmöistä karamellisoitua, eli tää on tällaista, kun paksuu kinuskia. Tähän voi käyttää sitä tavallistakin, mutta huomioikaa, että se on makeutettua. Eli se on semmoista vähän löysempää ja vaaleampaa. Sit mulla on tässä jäisiä marjoja. Tää on marjasekoitusta, voi käyttää mitä haluu. Mutta tämmönen sekoitus on tosi kiva, kun siellä on vähän makeampaa marjaa ja sitten on vähän kirpeämpää kuin musta herukkaa. Nyt on kaadannut tätä vaahtoutuvaa vaniljakastiketta kulhoa. Rikotaan joukkoon muna. Ja sitten vaan sekoitellaan nämä keskenään. Tämä vaahtoutuva vaniljakastike on siitä kiva, että siellä on jo valmiiksi kiva maku. Ei tarvitse lisätä enää mitään sokeria tai vaniljaakaan. Ei muuta kuin ne sekaisin ja kaadetaan tänne uunivuokaan. Sitten vaan 225 asteeseen uuniin, semmoinen 15 minuuttia. No niin, nyt on meidän rinkelivanukas valmis. Ihanan näköistä, ei muuta kuin tarjolle.